Edelleen odottelen sitä puolivälin kompromissia Romeo ja Julia ja hirviöt. Mari Luoman sarjakuva Romeo ja hirviöt jatkuu toisella osalla salaisten kasvojen käytävä, jossa Romeo yrittää selvitä hengissä hirviökoulusta ja sitten paikalle tulee uusi peluri. Romeo on sukutaustansa takia kärrätty opiskeleen vanhaan kartanoon ja se saa kauheasti massia perinnön muodossa, jos se onnistuu olemaan siellä tarpeeksi kauan, mutta se on vähän haastavaa, koska siellä on hirviöitä. Ja siellä on ikävää muutenkin, ja kukaan perillisistä ei ole tässä vaiheessa vielä selvinnyt sieltä hengissä, joko ne on seonnut tai kadonnut, joten ei näytä lupaavalta, etenkään kun ne hirviöopettajat on vähän turhan kiinnostuneita Roomeon edesottamuksista ja himoitsee sitä vähän enemmän vielä kuin näitä muita. Sitten siellä on mukana Chilian, joka on kanssa perimässä hommia, mutta se ei usko hirviöihin, vaikka kuinka niiltä irtoilisi päitä sun muuta, vaikka Romeo miten yrittää kertoa, että millaisia opettajat todellisuudessa on, mutta ei vaan mene niin kuin päästä läpi. Ja nyt tässä osassa tulee mukaan Lina, joka on kanssa ainakin väitetysti periä, mutta siinä on ehkä jotain muuta taustalla. Lina oli tosi hyvä henkilö, uusi. Ja muutenkin mä tykkäsin tästä tosi paljon, mä olin sillä tavalla vähän meh. Ihan jees, mutta ei innostanut siitä ykkösosasta. Tämä oli mun mielestä tosi paljon parempi. Me opitaan uusia juttuja sitten koko tämän Brokkiksen alullepanijasta Augustuksesta. Ja siinä on kaikkea muutenkin kiinnostavaa. Lina oli mun mielestä tosi hyvä lisäys, koska aika paljon tämän tarinan huumorista riippuu myös siitä, että kuinka paljon sä tykkää Chilianin hahmosta ja siitä, että jaksaks sä sitä, kun se ei vaan niinku taju, että ne on hirviöitä ne opettajat. Mun mielestä sen tyyppinen huumori, jota on ollut jossain muuallakin joskus, niin vaan ei iske tietyn rajan jälkeen niin kauheasti, koska se muuttuu vaan niin epäuskottavaksi lopulta, että se ei vaan tajuu. Niin siinä mielessä Lina oli tosi hyvä hahmo. Ja se oli kaikenlaista muutakin kivaa. Se Romeon vaikutus niihin opettajiin alkaa vähitellen selvitä. Tai sanotaan, että siitä paljastuu uusia puolia, mutta me ei varsinaisesti saada vielä selville, että missä menneen. Mä jotenkin fiilistelen, että ehkä siinä on tämän tyyppistä, mitä tuossa Gail Garicherin Parasol Protectorate-sarjassa on. Siinä oli yksi hahmo, joka oli aliluonnollinen, eli se oli periaatteessa niin mundaani tyyppi, että yliluonnolliset menetti yliluonnolliset voimansa sen läheisyydessä. Ja sitten saa nähdä, että onko tässä jotain sen tyyppistä vai missä mennään. Joka tapauksessa parempaan suuntaan mentiin, mikä on aina ilahduttavaa. Sinänsä mulla ei nyt tästä ole mitään ihmeempää, huonoa sanottavaa, lähinnä sama mitä mä sanoin viimeksi, olisi kiva, jos taustat olisi vähän yksityiskohtaisempi, mutta se nyt on aika sillä lailla ota tai jätä, ei se nyt tätä tarinaa sinänsä pilaa, mun mielestä tässä oli parempi fiilis, Romeo ei ollut niin ärsyttävä tässä, Lina oli tosi hyvä lisäys, nyt siinä on vähän monimutkaisempi se hahmodynamiikka, se toimii tosi hyvin. Saadaan monta osaa tätä on niin kuin suunnitella, että tulee, koska tuntuu, että on nytkin jo aika alkutekijöissään vietää homma, vaikka me opittiinkin uusia juttuja, että me aletaan, että käytetään, että ainakin niin kuin 2-3 osaa pitäisi vielä tulla toivottavasti enemmänkin, mun mielestä tämä toimii. Nyt on muutenkin tietyiltä kustantamoilta onneksi tullut panostusta tämmöiseen alakouluun suunnattuun sarjakuvaan, koska sitä ei yhdessä vaiheessa ollut kauheasti. Mutta on mukavaa, että sitä nyt taas tulee. Mukavaa, että tämä myi niin paljon, että tämä sai lisää osia. Kaiken kaikkiaan mun mielestä tämä on toimivaa. Hirviömeininki, ei liian pelottavaa, mutta löytyy huumoria, löytyy vähän toimintaa, kiinnostavia hahmoja. Joten sinänsä, jos tykkäs ykkösestä, ehdottomasti kannattaa tarttua. Jos oli vähän kiikun kaakun, niin tämä on mun mielestä parempi. Joten kannattaa jatkaa lukemista, joten menkää ja lukekaa.